käteen periaatteella. Pyydä ilmainen suunnittelu ja kustannusarvio. www.helmiglass.fi. Tulemme myös maksuttomalle kotikäynnille luoksesi. Helmiglass. Laadukkaat terassiratkaisut. Radio Kajaus. Mies on 10-vuotias, sit hiukset heiluu tuulessa. On nukkaisilla poskilla, räkä sekä raparkeli piirasta. Se pyörät pyörii eteenpäin, se elää vailla kuolemaa. Se rintaan mahtuu kokonainen riemun armada. Mies on 20-vuotias, kaikki pallas ilmassa. Se aina mielisuudella on hetken mukausta ilman huomista. Se kauan pysyy paikoillaan. Lähtön kunnon rutista, olan yli heittää roskiseen. Ja kaataa kaljaa koneeseen. Se on hyvä mies.